Hyvää iltaa ja tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Tampereen Tohlopista. Iltaa. Yhä useamman seniorikansalaisen tie vie ulkomaille eläkepäivien viettoon. Perinteinen suosikkimaa on Espanja, mutta moni harmaa pantteri vaihtaa aurinkorannan lämmön Thaimaan helteisiin. 2 euron lounaat, edulliset terveyspalvelut ja se kaikkein tärkein paahtava auringonpaiste. Tästä kaikesta on eläkeläisten Thaimaa tehty. Toimittajamme Kati Leskinen tutustui eläkeläisten elämäntapaan Hua Hinissä. Olen asunut täällä se yli 7 vuotta, jopa suurimman osan vuotta. Haaveena on, että täällä Thaimaassa pystyt olemaan loppuelämä. Ihan Jasminin tuossa. Suomessa mä oon käynyt viimeksi 3 vuotta sitten, mutta sitä ennen oli 10 vuotta edellisestä käynnistä. Aamu alkaa juoksumatolla reenaamisella, sen jälkeen uima-altaaseen. Tämä Hua Hin on Pattajan ohella suomalaiseläkeläisten suosikkipaikkoja Thaimaassa. Hua Hinin Suomi-seuran arvion mukaan täällä yli puoli vuotta oleskelevia eläkeläisiä on 300–400. Määrä on kasvanut vuosi vuodelta. Enemmän ja enemmän ihmiset haluaa tulla viettämään aikaansa täällä vähän paremmassa ilmastossa ja halvemmilla hinnoilla. Hua Hinin Suomi-seura tarjoaa eläkeläisille muun muassa kirjastopalveluita, tain ja englannin kielen kursseja sekä erilaisia tapahtumia itsenäisyyspäivän vietosta puurojuhlaan. Nyt seurassa vietetään hiljaiseloa, koska suurin osa jäsenistä on palannut kesäksi Suomeen. Veneskosket päättivät 4 vuotta sitten laittaa pitkän työuran Tampereen lakitoimistossaan pakettiin ja lähteä Taimaahan. Ensimmäisen kerran me oltiin täällä 3 kuukautta. Lähdettiin Suomeen, mutta sitten sen jälkeen seuraavalla kerralla se piteni siihen, että me oltiin täällä 6 kuukautta. Ja seuraavalla kerralla, kun tultiin tänne, niin oltiin 11 kuukautta. Reumaa sairastavalle Urmolle Taimaa on tuonut ison helpotuksen arkeen sairauden kanssa. Suomessa on kipeänä aina ja Espanja ei sopinut ilmasto, siellä oli viikoittain kuumeissa. Täällä en ole ollut kuumessa kerran tämän 8 vuoden aikana. Ilmasto tekee hyvää. Se on ainakin tämmöiselle vanhoille luille. Älä tulla, on niin kuuma. No niin. Pariskunta Veneskoski on laskenut, että Thaimaassa rahaa kuluu heiltä yhteensä kuukaudessa keskimäärin 700 euroa. Summa sisältää sähkölaskun, bensat, vakuutusmaksut ja ruuan. Pelkkä lounas 2 hengelle kustantaa noin 2 euroa. Osa eläkeläisistä onkin vaihtanut Espanjan lämmön Thaimaan helteisiin. Jos talvikautta, mikä on nyt se tärkein aika, minkä haluaa olla poissa tai olla lämpimässä, niin ei Espanjassakaan niin kauhean lämmintä ole silloin. Ja Espanja on osa EUta ja hintataso on paljon korkeampi kuin täällä. Yeah, this kuma inside is ihana. Ihana! Eläkeläiset on parempi kuntoisia. Pikkuhiljaa aina vuosi vuodelta enemmän ja enemmän eläkeläiset on kielitaitoisempia. On helpompaa lähteä kaukomaille. Aina mielelläni ulkona, se on kyllä jännä. Eläkepäivien viettämisellä Espanjassa on kuitenkin etunsa Taimaahan verrattuna, koska EUn sisällä eläkeläisille taataan laajat oikeudet sosiaaliturvaan ja sairaanhoitoon. Eläkeläisen muuttaessa Taimaahan vakituisesti eli yli vuodeksi häneltä loppuu oikeus Suomen sosiaaliturvaan. Pekka Veneskoski sai viime jouluna sydänkohtauksen ja päätyi hoitoon pääosin ulkomaalaisille tarkoitettuun kalliimpaan sairaalaan. Kustannukset oli euroissa noin 25 000 euroa. Matkavakuutus meillä on olemassa, ei Suomesta vaan Australiasta ja se matkavakuutus korvasi kaikki kustannukset. Onneksi muuten se olisi ollut aika tyyristä. Riitalle tehtiin hetki sitten linssien korjausleikkaus silmälasien tarpeen poistamiseksi. Leikkaus maksoi noin puolet vähemmän kuin Suomessa. Moni muukin asia kuin edullinen hintataso puoltaa Thaimaassa oloa. Helposti tulee uusia ystäviä ja opiskellaan tain kieltä, opiskellaan ruoanlaittoa
Muun muassa ruokaa en ole Suomessa paljonkaan tehnyt, mutta täällä enemmän. Muun muassa olen opetellut Karjalan piirakoiden teon Thaimaassa. Ai, täällä on 34,5. Purjepekaksi Huahinissa kutsuttu Pekka Heikkinen on reissannut veneellä pitkin maailman meriä ja asunut ulkomailla muun muassa Espanjassa. Taimaahan rakennetussa talossa asuu Pekan lisäksi naisystävä Noi ja hänen poikansa. Omistaja ei suostu kertomaan talon tarkkaa ostohintaa, mutta keskimäärin uuden omakotitalon 3 makuuhuoneella ja uima-altaalla saa alle 150 000 eurolla. Vain suomalaisille tarkoitetuilta asuinalueilta 94 talon 2 makuuhuoneella terasseineen saa reilulla 80 000 eurolla. No miten sun tyttöystävä Noin, niin onko hän tottunut tähän suomalaiseen saunaan? On pitempään kuin minä saunassa. Mutta hän on yleensä lämpöön tottunut. Niin Okei. 68-vuotias Pekka ja 41-vuotias Noi ovat olleet yhdessä 1,5 vuotta. Molemmilla on meneillään kielikoulu, Pekalla englannin ja Noilla suomen. Yhteinen kieli on vielä hakusessa. Tervetuloa and hauska tawata. I try to learn more because Pekka little bit English. Yeah. I think I'm more some Suomi. Learn some Suomi more. Yeah. Tietojemme mukaan Huahiniin on vireillä 2 yksityishenkilöiden seniorikotisuunnitelmaa suomalaiseläkeläisille. Lisäksi Pukettiin on tulossa Suomi-koti, joka tarjoaa osana toimintaansa hoiva- ja terveyspalveluja eläkeläisille. Konkreettisia seniorikoti- tai palvelutalohankkeita ei ole kuitenkaan tiedossa, ainakaan vielä. Karaoke-kansa pitää palvelutaloa hyvänä ideana, mutta Thaimaassa on tarjolla myös muita hoitovaihtoehtoja. 200 eurolla kuukaudessa sä saat itsellesi hoitajan, joka on joka päivä käytettävissä siivoamiseen, ruoanlaittoon, kaikkeen muuhun tämmöiseen henkilökohtaiseen hygienianhoitoon ja muuhun tällaiseen. ei täällä joudu mihinkään vanhainkotiin. Kaikki vanhukset hoidetaan omintakeisesti. Miten sä oot, Pekka, ajatellut viettää vanhuutespäivät? No jos tuo Noi hoitelee minua. Niin. Anytime, anyway, I take care Pekka. Karaokeilta sujuu loppuun asti rauhallisesti. Illan lopuksi päätämme vielä vierailla suomalaiseläkeläisten kohtaamispaikassa, eli Pohjanmaan pojan Danin baarissa. Voiko sanoa, että alkoholi on täällä semmoinen hienoinen ongelma kuitenkin eläkeläisillä? No, jollekin se voi olla kyllä. Se on pakko myöntää. Jotain mopo-onnettomuuksia on tapahtunut. Ne on ajanut niinku nuuriin tai jotain, mutta ei niinku semmoisia kuolemantapoja tai semmoista, että vähän loukkaantumiseen semmoiseen pienempiä. Espoolaisen eläkeläisen mottona on, että kerran päivässä harrastetaan liikuntaa ja alkoholia nautitaan vasta 6 jälkeen illalla. Henkilöillä, joilla ei ole harrastuksia, kun ne tulee tänne, ja on pikkusen niin kuin ongelmaa jo ollut siellä kotimaassakin, niin kyllä se on erittäin suuri. Että just näitä lämpötiloja, mitä tänäänkin on varjossa on 35 ja muuta, niin ei jaksa tehdä mitään. Nestettä pitää juoda ja vesi ei oikein maistu, mutta changi sitten putoo. Niin Eli olut, paikallinen olut. Paikallinen olut, joo, niin siinä on vaaratekijä olemassa kyllä. Pestasimme karaokeillasta 77-vuotiaan Antti Virtasen mukaan tarkastuskäynnille saksankielisille eläkeläisille tarkoitettuun Lotus Well seniorikotiin. Paikassa asuu 180 eläkeläistä, joista puolet ympärivuotisesti. Tarjolla on muun muassa vesijumppaa, ravintolapalveluita sekä sairaanhoitoa sitä tarvitseville. Loppukesästä eläkeläisille valmistuu oma terveysasema, Kera kuntokeskuksen sekä kylpylä- ja fysioterapiapalveluiden.
Wenn wir älter werden, wir müssen nicht in ein Altersheim, wenn wir Betreuung brauchen, können wir in unserer Wohnung bleiben. Wir können uns eine Rundumbetreuung leisten, die wir uns in Deutschland nicht leisten können. Und die liebevolle Pflege, wie man sie hier erfährt, kann man mit Geld nicht kaufen. Und immer dieses Wetter und vor der Tür über 1500 Quadratmeter Pool. Was will man mehr? Saksalaispariskunta myi kotimaan asuntonsa ja osti Thaimaan huoneistonsa noin 100 000 eurolla. Saksalaisella eläkkeellä pärjää Thaimaassa kuulemma hyvin ja jotain jää vielä säästöönkin. Ja jos Saksassa näkee tuttavia ja naapureita harvoin, toisin on täällä. Hier sind wir eine kleine Gemeinschaft und wir kennen uns alle und wir sind uns alle freundlich. Also wir sind hier nicht alleine. Wir sind frei hier. Wir sind wirklich frei. Man muss sich nichts abmelden, nicht für das Essen, alles. Wir haben ein exzellentes Essen, alles. In der Schweiz, wenn ich zurückgehe, mache ich einen Besuch und komme gern wieder nach Hause zurück, nach Huayin. Näkisitkö itsesi täällä asumassa? Voisin hyvinkin asua, mutta suunnitelmat on kyllä toisenlaiset. Näinä aikoina nousen siinä 5 seutuvilla ja rupean kastelemaan näitä kaikkia kukkia ja pikkupuita. Antti Virtanen rakennutti 7 vuotta sitten itselleen ja naisystävälleen Noille talon, koska päätti jäädä Taimaahan. Noi pyörittää omaa nuudelikaturavintolaansa päivisin, jonka jälkeen hän hoitaa tyttäriensä lapsia omassa erillisessä talossaan Antin naapurissa. 77-vuotias Antti ja 53-vuotias Noi ovat olleet yhdessä reilun 20 vuoden ajan, jonka Antti on asunut Taimaassa. คิดว่าดูแลจนจากกันไปคนใดคนหนึ่งคิดว่าจะดูแลเขาตลอดไปคนสูงอายุอย่างเช่นพ่อเราไม่ทอดทิ้งแล้วสงสารถ้ายิ่งเป็นคนจนใหญ่ก็ยิ่งสงสารเข้าไปใหญ่ที่ว่าจะไม่มีอะไรกินก็น่าสงสารคนผู้สูงอายุ I'm going to sauna. Okay. Take care. I'll try my best. Okay. Täällä aion sitten viettää loppuajan hyvässä hoivassa ja hyvissä ruuissa ja mukavasti asuen. Tällä lailla.